Mutta hei, otetaan tähän väliin oikeasti oikea koomikko. Biisinä nyt jauhannut paskaa niin paljon sunnuntai-aamussa, että kukaan ei jaksa aina. Rakkaat ystävät, mies, joka ei käytä hiustenhoitotuotteita, mutta sitäkin enemmän kannabistuotteita. J.P. Kangas! Kiitos. Kiitti. Täällähän on paikalla tosiaan muun muassa hienoja muusikoita ja Tauski. Sitten on muita turhia julkkuja. Hei, Reiska. Hei. Ja Tauski. Sitten on urheilijoita, nyrkkeilijöitä, Amin. Ja Miika Pettersson, velanperiä. Ja SM-pronssia Kankaanpään kuviokellujissa. Ja Tauski. Amin. Pystytkö sä kuuntelemaan, vai olisi lyöty tajuttomaksi jo? Keskity vähän, hyvä mies. Aminilta kysyttiin, että eikö kehässä pelota, kun kaikki loukkaantumisesta aina kuolema on mahdollista. Ja, niin Amin vastasi, että kyllähän se aina pelottaa, mutta onneksi sukulaiset kannustaa. Aminin nimihän tarkoittaa alun perin Marokossa mukavuuden haluista. Esimerkiksi näin voidaan kutsua miestä, joka mieluummin käyttää boksereita kuin stringejä. Moni ei tiedä, että tämä ura alkuaikana Ami saa aika paljon kehässä pataa. Se johtui siitä, että Aminin silloinen valmentaja yritti opettaa Aminille semmoista lyömätöntä tekniikkaa. Sä oot ite vienyt sitä vähän eteenpäin siitä ehkä. Ami on sillä jännä, että hän on sillä aika sankari. Ami on voittanut elämässään lähes kaikki vastukset, paitsi puhevian. Aminia, kun tätä katsoo, niin voi nähdä oikeasti sen naamassa ne lukemattomat iskut, mutta mä en ymmärrä, mikä selittää Sakarin naamaa. Ja Reiska. Reiskaa kysyttiin mukaan, niin Reiska kysyi heti ensimmäiseksi rahasta. Ei, että paljonko sitä maksetaan, vai onko se mahdollista saada pimeänä? Reiska on nostanut elämässään niin paljon pimeitä liksaa, että kun se menee pankin aulaan, niin se valot sytyttää sen tuloja. Reiska. Näin se on, että kyllä moni homo vetää kakkoseen, mutta harva niin kuin Reiska kakkosneloseen. Reiska on niin puutteessa, että se on nähty kiertävän kadulla ja kerjäävän käsi ojossa, että tumputa kaveria hädässä. Se on Reiska ironista, että mies, joka on omin käsi rakentanut lähes kaiken, mihinkä mies pystyy, mutta tullessaan tuohon sun ikään, niin ei enää saa omaa munansa seisoo. Mutta sä oot Reiska, kun mä olin nuori poika, niin sä tarjosit mulle hyvän miehen malli. Sä opetit mun, kuinka tärkeää tehdä asioita oikeasti omiin käsiin. Ja voin kertoa, että olen runkannut. Heikki, vitun läski, niin Mikko. Se, mikä oikeasti niin kuin Sakarilta puuttuu tosi kuin Mikolta, niin on ura. Takahuoneessa Tauski kysyy Mikolta, että pääsisikö mukaan Lapinlahden lintuihin, niin Mikko on tuumasta, että onhan se mahdollista, joku roudari kuolee. Sä oot, Mikko, antanut kasvot tämmöiselle jojo-laihduttamiselle. Et se on ihan tosi juttu, että Mikko puki päällekin vasta just ennen roastin alkua sopivan kokoiset vaatteet. Sitä sanotaan, Mikko, että tiemiehen sydämeen kulkee vatsalaukun kautta, mutta
Sun tapauksessa täytyy puhua jo autobaanasta ja elintarvikelogistiikasta. Sulla on oikeasti, Mikko, sulla on tosi kiva miehen maine, mutta vitun tyhmä ulkonäkö. No niin, mennään sitten tuohon illan herkkuperseeseen. Tauski. Mä, Tauski, kattelin sua yksi ilta telkkarista. Mutta ethän sä siellä koskaan oo. Tauski kyseli Aminilta tuossa takahuoneessa neuvoa, että miten tyrmätä nainen. Niin Amin katseli hetken taunopoikaa ja sanoi, että sun kohdalla se taitaa olla ainoastaan mahdollista silmätipoilla. Tauskihan pidetään yleensä naisten kanssa hirveän sanavalmiina kaverina, mutta Tauski, sun iskurefliikeistä puuttuu aina se repliikki. Tauskin pukeutumista voi päätellä, että se ainoat ja parhaat kaverit on Henkka et Maukka. Mä huomasin takahuoneessa, kun Tauski vaihtoi paita, että näköjään tatskoja saa siirtokuvina. Tätä Iltalehti kertoo, että Tauski tuli uskoon ja lopetti juomisen. Oisit nyt vittu kerran edes tullut täysikäiseen ja lopettanut laulamisen. Tauski keikolla on niin kuuma meno, että kuten taanoin Paraisilla, että Tauski heitti itse lavalla housut pois. Yleisölle jäi pikkusen epäselväksi, näyttikö Tauski munaa vai keskaria. Tauski ja Virpin suhteen suuri ongelma, mä nyt paljastan sen, sori, se oli suihinotto. Ihan sen takia, kun Virpillä on niin iso nenä ja Tauskilla pieni muna. Tauski on niin huono sängyssä, että sen naisillekin pitää tilata pappi antaa viimeinen voitelu ennen yhdyntää. Tauski, sun testitulokset tuli sukupuolitautien poliklinikalta. Vittu mikä lista. Mutta siis mielenkiintoista tässä on se, että useita näitä tauteja ei edes esiinny ihmisellä. AIDS tuli siitä, kun neekeri pani apinaa. Niin nyt Gambiassa ihmetellään toivekkaana, että saako valkoinen Tauski pantua sen takaisin siihen. Tauski on ylpeänä kertonut nuorimaisesta lapsesta, että se tulee isän jalanjäljissä. Vielähän se on mahdollista, mutta loppuu siihen, kun Lappi opsii kävelee. Jos Tauski olisi etsintä kuuluttu, niin se haluttaisiin ainoastaan löytää kuolleena. Tauski eksien pyynnöstä Suomen kielitoimisto muutti vanhan sanonnan muotoon turvakoti kullan kallis. Tauski esiintyjä Raiderissa ensimmäisenä toiveena on yleisö. Mä ostin levykokoelman Tauskin parhaat. Mutta kotona kun avasin, niin huomasin, että siitähän puuttuu vittu kokonaan levy. Tarina kertoo kerran Tauskin keikkareissulla suuttuneen bändeille niin, että se heitti sen tien poskeen. Mikä vittu siihen sun CD-soittimeen tuli? Mä olin kerran menossa Tauski, ihan oikeesti Tauski, mä olin tulossa sun keikalle. Mutta sitten käännyin takaisin, kun kuulin, että et sä enää kierräkään niiden pikkuoravien kanssa. No niin, sitten tää. Kestääkö se lava siellä, Sakari? Vitun kasarikuos. Mä olen. Ei vaan oikeesti, Sakari, kunnia saada olla osallisena tähän sun roastiin.
miksi kutsua miestä, joka on jättänyt lähtemättömän jäljen Suomen musiikkigenrejä? Omaperäinen tulkitsija ja tunnistettava ääni, tunteiden tulkki, joka laulaa suomeksi suomalaisten sydämiin. No, kutsutaan sitä nyt vaikka Vesa Matilo Eriksi, mutta... Sulla alkaa, Sakari, olla jo vähän ikää. Sä aloittelit näitä hommia jo ennen Dingoa. Niin en tarkoita sitä bändiä, vaan sitä eläintä. Sakari alkaa olla jo siinä, jos täytyy ottaa Viagrat ja saa nousta lavalle. Se on jännä. Aina, Sakari, kun mä kuulen sun puhuvan, mä näen vaan ison persereijän, joka valskaa. Mä kuuntelin, Sakari, tätä roastia varten sun koko tuotannon. Ja se sai mut oikeesti ymmärtämään, kuinka lahjakas Tauski on. Sakari kertoo eräässä englanninkielisessä lehtihaastattelussa pitävänsä kalastuksesta, ja se meni aika lailla sanatarkalleen näin. I love fisting. Niin, Sakari, kuin kaikkien muidenkin elämään kuuluu ylä- ja alamäet, ja erilaista vaikeutta sullakin on ollut, ja kuten rahahuolia. Ja niinkin huonosti on mennyt, että lapsetkin on vaan lainaa spermapankista. Ja... Tässä roastitiimolta ollaan soiteltu puolia ja toisia. On hauska huomata, että ihmisillä on erilaisia puhelinvastaajia. Esimerkiksi Miika Petterssoni vastaisi, että en pääse juuri nyt vastaamaan, olen virtsatestissä. Aminin vastaaja lyö luurin korvaan. Sitten Miko vastaa ja saa Pirkka-Pekka Fetelyksen, voi tilata keikalle suoraan numerosta 040-212-356. Reiskan vastaessa, jätä viesti äänimerkin jälkeen, niin soitan kun selviän. Tauskin vastaessa soi Katkätin Bye Bye Baby. Ja Sakarin vastaajassa... Sakari tässä, terve. Paina 1, jos haluat kuulla, kun hengitän. Paina 2, jos haluat kuulla, kun laulan. Paina 3, jos haluat kuulla, kun yhdistän 2 edellistä. Ja. Sakari, mä en tiedä sun lisäksi yhtäkään näyttelijää, joka olisi tehnyt kaikki roolinsa statistina. Sä oot vittu näytellyt Suomi-filmin kaikki portsarit. Sakari oli pitkällä kiertueella Jaakko Tepon kanssa, tai itse asiassa tuli pitkä kiertue, kun Jaakko Teppo navigoi. Mutta oikeesti mä oon kuullut, että Sakarin keikkapaikalla on tosi pitkät jonot, yleensä kaupungista poispäin. Mutta ihan tähän loppuun, Sakari, mulla on terveiset sulle. Sakari, sun kollega ja ikätoveri Katri Helena lähetti terveisiä. Et Katri olisi tullut itsekin paikalle, mutta kun pillu kuivu kiinni kiikkutuoliin. Kiitos.